Moi! Mä oon Tinka, Uskalla innostua tiimissä mielen personal trainer. Kuka mä oon ja mitä mä teen täällä? Huvittava kysymys, kun mä oon just esitellyt itseni. Ja huvittava kysymys myös, jos sulle on ihan täysin selvää se, että kuka sä oot ja mikä on sun elämäntehtävä. Mä en ole aina tiennyt, että kuka mä oon ja mikä se mun elämäntehtävä on tai miten mä edes tätä elämää haluaisin elää. Mitä enemmän mä oon jutellut erilaisten ihmisten kanssa, niin sitä selvemmäksi mulle on käynyt se, että kovin monikaan meistä ei tiedä kuka on ja mitä tältä elämältä haluaa. Itse asiassa aika usein, kun meiltä kysytään kuka sä oot, niin vastaus on, että oma nimi ja ammatti tai koulutus, ehkä siviilisääty, harrastukset, onko lapsia tai ei. Mutta me ollaan niin paljon enemmän kuin meidän yhteiskunnallinen status. Uskalla innostua -valmennusillassa mä tuun kertomaan minän 3 tasosta. Ensimmäinen taso on tällainen roolien ja ekon taso. Ja se on se minän kerros, joka me halutaan näyttää muille ihmisille. Se on myös minän taso, mikä me uskotaan, että kuka meidän pitäisi olla tai millainen meidän pitäisi olla. Tämä rooli tai tämä taso on usein aika siloteltu. Ja jos siinä on rosoja, niin ne rosot on huolella valittuja. Joka tapauksessa me tehdään tämä hyvin tiedostamattomasti. Tämä ei ole tällainen suunniteltu juttu, vaan meillä kaikilla on jonkinlaisia rooleja. Ainakin niin kauan, kunnes me tullaan niistä tietoiseksi ja voidaan vapautua niistä. Toisella tasolla on uskomukset siitä, minkälainen mä oikeasti olen. Ja nämä uskomukset on usein aika negatiivisia. Siellä on tällaisia, mä nyt vaan oon tällainen tai mä en pysty tekemään asiaa X. Mä oon sellainen ja sellainen ihminen. Ja nämä on usein sellaisia asioita, mitä me ei haluta näyttää muille ihmisille. Tähän tasoon saattaa liittyä häpeää ja jopa paljastumisen pelkoa siitä, että joku saa selville sen, kuka me todella ollaan. 3. tasolla on tämä meidän ydin. Se, keneksi me ollaan synnytty. Se, kuka me ollaan kaikkien niiden roolien ja elämän varrella syntyneiden uskomusten takana. Kun sä synnyt, niin sä oot jo sä. Sun ei tarvitse rakentaa persoonallisuutta. Sun ei tarvitse kehittää itseäsi minkäänlaiseksi. Sä oot jo sä. Samalla lailla kuin siemen sisältää kokonaisen puun, tiedon siitä, miten kasvetaan puuksi ja miten ollaan puu. Miten olla just se, kuka on. Sama viisaus, sama voima, sama potentiaali on sussa. Sä oot just se, kuka sä oot ja sä voit tehdä melkein mitä vaan. Sussa on ihan valtava voima elää just sellaista elämää, kuin mistä sä pidät. Ainut mitä sun tarvii on olla tarpeeksi rohkea ollaksesi juuri se, kuka sä oot. 17.5. Uskalla innostua -valmennusillassa. Pääset siis tutustumaan siihen, minkälaisia rooleja sulla on, minkälaisia uskomuksia sulla on siitä, kuka sä oot. Ja myös siihen, kuka sä oot niiden uskomuksien ja roolien takana. Tuu päivittämään minäkuvasi, tuu tutustumaan elämäsi isoimpaan ihmeeseen eli sinuun. Valmennusillassa tiistaina 17.5. tavataan ihan parasta päivää sulle siihen saakka. Oo just se, kuka sä oot. Sä oot just se, kuka sun pitääkin olla. Kaikkea hyvää. Nähdään.